Pyykki. No. Hyvää ruokaa huomioon. Kiitos. Mistäs jutellaan? Munkin muutti eilen. Oltiin kantamassa tavaroita. Niin hyvä on sopeutettu. Mut Lossi on meidän välissä. Lossi erottaa. Lossi on. Kuulemma se on Föri, mutta että me kutsutaan sitä Lossiksi. Näin, näin on. Mistä se Föri tulee? Tai onko sitä ruotsina sanottu? Joo. Niin on. Juha Föri. Juha Föri. Semmattia tulee ainakin joka lausussa. Ja Jusu tulee kans semmattia. Ja kattosin. Mä kattosin semmattia ohjelmaa. Kattosin. Kattosin. Mutta ihan siis niin, sopeutumista ihan hyvin. Mulla on ollut helppo. Kuitenkin tuttuja ollut ja paljon muutenkin kavereita asuu täällä. Ja... Mulla on kiva joukkue. Niin. Hyviä tyyppiä. Helppo. Helppo tulla. Kyllä. Tietenkin mä olin täällä. Ja... Niin, tämä on sovia. Mä en tarvinnut paljon apua. Eipä siinä. Kauden alkuun ootellessa. Milloin sä alkaa? Sun on tää. Niin aikaisemmin. Oikeesti? Olla valmiit. Mä siirtää vielä sitä. Mä hengettiin. Eiks saatais vielä yksi viikko eteenpäin? No. Onko se parempi suoraan aloittaa toukokuussa, että menee kaikki ihan? Kyllä. Niin. Peli. Niin, peli tosi. Pyydyks ne pallo? No joo, oli aika pieni. Oli. Pitkä priisin takana. Se on reenattu niin kauan, että nyt on aika jo pelannut. Tepsillä on mahdollisuus kasassa 6 pistettä ennen kuin me aloitetaan edes. Meillä on huomenna. Mitäs siihen tämmöset? Kyllä me pisteet otetaan hei. Pisteet otetaan Myllykoska. Joo, ei missä muuta lähde ottelua. No, kuitenkin viimeiset pari viikkoa hyvä viikko takana. Ja... Ajat alkaa olla kunnon kaikki. Ja... Taulut alkaa olla säädetty. Kyllä. No. Mut joo, Myllykoskella on tasainen kenttä. Ja... Sä pystyy pelaa jalkapalloa. Kelikin rupeaa olemaan plussapuolella ja näin huhtikuussa. Niin, kyllä. Sunnuntaiksi luottu plus 9 aurinkoista. Plus 10, kato. Huomis plus 9 aurinkoista Turkuun. Hyvä viikonlopputiedos. Anni, tämä menee ylelle Suomeen. No, moi äiti. Mun mielestä se on hyvä, että siirrettiin, koska ensinnäkin toi on hyvä, että on tää olla ton kentän vähän aikaa niin kuin ihan rauhassa, että se tulee hyvään kuntoon. Koska nyt se alkaa näyttää, että se on hyvä. Sitten milloin meillä on ensi viikon sunnuntai tää sitten. Se olisi mennyt ihan pilalle se kenttä. Niin se on hyvässä kunnossa, kun auttaa ekan pelin. Plus, että mä olisin ehkä nipponappa pystynyt pelaamaan sinne, että niin, joku kuumeen niin, jäljellä. Meillä oli paljon pojat pelaajia just jolla. Mulle se oli... Mulle se oli hyvä juttu, että peli siirtyi. Olihan meillä ketä muita, oli muitakin pois silloin vähän. Oli siellä kupeena. Ja kaiken puolin. Varmaan ihan järkevä. Saatiin vähän jo hommia taas viikko enemmän. Piti palata takaisin ja vähän kerrottiin harjoitella. Se oli tärkeä. Tarvii hyvän startin. Hyvä ilme ja hyvä tulos. Niin. Muki ja Tompan improteatteri. Kyllä se voisi puhua ihan mistä vaan. Tuskin se jalkapallon yleisö kiinnostaa. No joka joukkoissa on omat juttuunsa. Ei me niin hirveästi kyllä poikkea. Täällä tää perjantain pullo. Joo. Se on poikkeus. Voitin viime viikon. Mut perjantai pullo arvonta, joo. Kokispullo. Niin, kokispullo. Niin, tuli ihan kokis. Joo. Kyllä. Mä sanoin, että hyvä, kun näkään hieroja opiskelijat käy, niin se on mulle kyllä hyvä. Se on kyllä, joo. Pääsee. Sitä pitää ottaa kaikki irti. Kyllä. Joo, mukin on ennen treenejä ja treenejä jälkeen hierontapäivällä.
Mut Jusut otti tähän jalkapohjat, niin se on vähän liikaa. Joo, niin joo. Ei tää mikään kylpylä on. No ei. Mä jalat kesäkuntoon. Mm. Beachikuntoon. Kyllä. Sinnehän menee kyllä omille raiteille enää keskustelut. En mulla kyllä mitään sanottavaa. Mulla on mitään annettavaa. Ei jo. Ihan tyhjä olla. Sanotaan, että jätetään... Jätetään puheet koppiin ja teot kentällä. Lähdetään siitä.